Tervehdys, tervehdys ystäväni siellä ruudun toisella puolella. Juuri sinä siellä, kun tätä katsot. Hei, enhän mä voi teitä millään tavalla unohtaa. Te olette mulle tärkeitä. Se on iso asia, että mä oon saanut teidät tilaajiksi. Mä haluan pitää teidät tilaajina. Tilatkaa te muutkin mun kanavaa ja vietkää kanavaa kavereillekin ja pyydä heidän tilaa. Tosiaan aika kova kriteeri YouTube teki, että pitäisi olla 1000 tilaajaa, mutta vaikea se on näin, kun alle 200 itselläni ihan hetkessä saada semmoista määrää. Toivon, että mä joskus saan sen määrän tai että YouTube vaihtaa hellemmät säännöt niin sanotusti. Mutta oli tarkoitus striimaa teille Turkissa tänä keväänä. Turkkilaistiltaa, maisemia, Turkin yötä, menoa, kesällä merelläoloa, kalastusta ynnä muuta kivaa, mutta tehdään se videolla, mitä pystytään ja aina silloin tällöin. Ja te olette aina mun mielestä ja sydämessä. Pääsin miettimään tuossa, että eihän mä halua mihinkään täältä lähteä. Teidän takia mä tätä teen, että näin. Ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille. Pitäkää fiilis korkealla ja housut jalassa. No niin, moro.